Yhdeksänkymmentä viisi. Veznici, 2 Konjuktioita, kaksi. Odkad ona više ne Mistä lähtien hän ei tee enää töitä? Od njene udaje. Naimisin menostanne lähtien. Da, ona više ne radi, se udala. Kyllä, hän ei enää tee töitä siitä lähtien, kun hän meni naimisiin. Od se udala, više ne radi. Sen jälkeen, kun hän meni naimisiin, hän ei ole enää tehnyt töitä. Od se poznaju, sretnisu. Siitä lähtien, kun he tuntevat toisensa, he ovat onnellisia. Otkatsu dobili djecu, rietko izlaze van. Siitä lähtien, kun heillä on lapsia, he käyvät harvoin ulkona. Kada ona telefonira? Milloin hän puhuu puhelimessa? za vrijeme vožnje. Matkan ajkanako. Da, dok vozi auto. Kyllä, autoa ajaessaan. Ona telefonira dok vozi auto. Hän puhuu puhelimessa autoa ajaessaan. Ona gleda televiziju dok glača. Hän katsoo televisiota silittäessään. Ona sluša glasbu dokrieshava zadatke. Hän kuuntelee musiikkia tehdessään tehtäviään. Ja ne vidim nishta kad nenosim naočale. En näe mitään, jos minulla ei ole silmälaseja. Ne razumijem ništa kad je glazba tako glasna. En ymmärrä mitään, jos musiikki on niin kovalla. Ne osjećam mirise kad sam prehlađen. En haista mitään, jos minulla on nuha. Ako bude padala kiša, uzet ćemo taksi. Otamme taksin jos sata. Ako dobijemo na lotu, ići na putovanje oko svijeta. Matkustamme maailman ympäri, jos voitamme lotossa. Ako on uskoro ne dođe, počet ćemo sjelom. Aloitamme syömään, ellei hän tule pian.